Active Garden on 2007 vuonna perustettu yritys ja me markkinoimme, myymme, tuomme itse maahan vapaa-ajan rakennuksia ja tuotteita. Eli meillä löytyy huvimajaa, paviljonkia, kotaa, koristekaivoa. Meillä on myöskin sisäporeammeita, ulkoporealtaita, eli kaikkea mahdollista vapaa-ajan repertuaaria. Hittituote on varmaan tämä 9-neliöinen kota tai huvimaja, johtuen siitä, että Suomen laki kun sanoo, että kun on alle 10 neliöä, niin ei tarvitse rakennuslupaa, riippuen tietysti aina paikkakuntakohtaisesti, jos siellä on jotain poikkeuksia, mutta kannattaa selvittää viranomaisilta, että saako siihen rakentaa yleensäkään tällaista tuotetta. Ja sen jälkeen, kun alkaa sitä suunnittelemaan, niin tietysti jos on useampia vaihtoehtoja olemassa, niin mittakuvien kanssa, vaikka piirustusten kanssa menee sille paikalliselle rakennusviranomaiselle, niin he sitten kertoo, että onnistuuko tämä projekti yleensä. Ja yleensä toimitusaika meillä on 4 viikkoa, riippuen tietysti vähän tilanteesta. Joskus meillä on varastossa tuotteita, jotka on eniten meneviä. Se voi saada jopa sieltä viikossa, jos löytyy oikea katonväri ja oikeanlainen esimerkiksi ulkoseinäprofiili. Näitähän saa pyörähirralla ja suoralla. Ja joillakin voi olla oma grilli, minkä he haluaa sinne laittaa. Ja sitten myöskin, että meillähän näitä paketteja on erilaisia. Eli sinne saa rekvisiittaa ihan vaikka porontaljoista lähtien. Ja mainittakoon vielä se, että esimerkiksi näissä meidän tuotteissa niin meillä on aina muun muassa lämpölasit. Eli toisin sanoen, kun tulee ne kylmemmät ilmat, menee pakkasen puolelle, niin meidän kodassa huvimajoissa niissä kyllä tarkenee. Se mitä kustannuksiin tulee, niin täytyy aina miettiä se, että pohjan teko maksaa jotain, sitten tämä itse tuote maksaa jotain ja sitten yleensä siihen päälle tulee jotain tällaisia rahtikustannuksia ja tällaisia pieniä vastaavia juttuja. Käytännössä kaikki lähtee siitä, että perustus kun on hyvä, niin silloin se mökkikin pysyy siellä pystyssä jopa kymmeniä vuosia.